Jotenkin ehkä se pysähtyminen peruselementtien äärellä, vesi, tuli, kivet, ilma. Hoito on aistillisesti ihan hirmuisen rikas kokemus. Mutta se hoidollinen puoli on siitä hiljalleen tipahtanut pois. Ja mä koen henkilökohtaisesti tosi tärkeänä elävöittää sitä. Venukko venakka, ven kaukana kumina. Yksi mies sanoi saunahoidon jälkeen, kun se istui tähän kuistille, että se hoidon aikana kokema turva ja lämpö niin vei hänet takaisin lapsuuteen ja niihin hetkiin perheen kanssa, kun hän on ollut saunassa ja hän koki niitä samoja tunteita kuin silloin, niin se on ollut kyllä yksi kauneimpia palautteita, mitä näistä on saanut.